Makkelis moi! Mä oon Sara Sarari, mä oon Suomesta ja tänään mä opetan teitä tekemään tämmösen sopen hämähäkkikoron. Tää video tulee ehkä vähän myöhässä, koska Halloween on jo ohi, mutta toivottavasti tästä on jollekin teistä hyötyä. Tähän tarvitsee koukun, valkoisia ja mustia lenskoja. Ei muuta kuin vaan aloitetaan! Eli me aloitetaan ottamalla yksi valkoinen lensku ja twistetään se 4 kertaa. Sitten me otetaan 4 mustaa kumilenskua. Sori, tuosta tausta äänestä pikkasen. Joo. Ja me laitetaan ne koukun päälle ja vetetään tää 4 twittaustu valkoinen lensku tuonne mustien lenskujen keskelle. Ja nää on tavallaan meidän hämppiksen jalat, josta sitten myöhemmin tulee tuommoiset. Ja me tarvitaan tommosia ainakin 6 kappaletta. Mun rannetta varten mä käytän 6 hämppistä. Ja jos teillä on isompi ranni, käyttäkää sitten 7 tai 5, jos teillä on pienempi, mutta mä käytin 6. Eli me twistetään lensku 4 kertaa. Ja vedetään se 4 musta lensku. Eli me ollaan tehty nyt 2 ja te tarvitsette vielä 4 tai 3. Eli teette näitä hämpiksiä nyt niin paljon, kunnes olette varmoja, että niitä riittää teidän rannetta varten. Ja mä nyt siirryn opettamaan teille, miten tehdään tuo rannekoru näistä hämpiksistä. Eli me otetaan yksi valkoinen lensku ja twistataan se. Sitten me otetaan 2 valkoista lenskua ja vedetään ne molemmat kerralla läpi tuon valkoisen lenskun. Tai tuo valkoinen twistattu lensku vedetään näiden 2 lenskun päälle. Noin. Ja nyt nämä lenskut vapautetaan, mutta vapautetaan siis ne, että ne ei olisi koukun päällä, vaan ne pidetään sormilla. Ja tuosta huomaa ja näkyy hyvin selvästikin, että tuossa on ylin ja alin lensku. Ne otetaan ja tehdään niistä tavallaan tuommoinen silmukka tai miksi mä tätä voisi kutsua. Näin. Sitten nämä molemmat laittaa koukun päälle. Ei oikee ja vasen. Tätä keskimmäistä me ei kosketa, koska joo, me ei vaan tarvita sitä. Nyt me otetaan meidän ensimmäinen hämähäkki. Ja otetaan 2 ensimmäistä lenskua pois. Ne kannattaa pitää kuitenkin sormen päälle, ettei ne purkaa myös. Sitten meillä on 4 lenskua tuon valkoisen twistatun lenskun oikealla ja vasemmalla puolella. Ja me otetaan ne, mitkä on oikealla puolella. Ja laitetaan jokainen koukun päälle. Näin. Sitten palautetaan ne 2. Se lensku, mikä meillä oli sormen päällä, takaisin koukulle. Otetaan 1 valkoinen lensku. Ja vedetään se 3 ensimmäisen lenskun läpi. Eli tuossa olisi tavallaan 1, 2 ja 3. Eli se on ensimmäinen jalka. Sitten palautetaan lenskun toinen puoli takaisin koukulle. Otetaan taas valkoinen lensku. Ja vedetään taas 3 ensimmäisen läpi. Ja taas 3 ensimmäisen läpi. Ja viimeisen kerran. No niin. Nyt meillä on tää ensimmäinen puoli tehty. Ja meidän pitää kääntää tää koko homma. Eli me otetaan. Olisi hyvä tehdä niin, että sä ensin kiristät nämä kaikki lenskut ja sitten vedät
työnnän sormen niinku kaikkien noiden läpi, että ne kaikki on sormen päällä. Ja sitten vaan vaihdat sitä puolta. Noin. Nyt me otetaan kaksi ensimmäistä lenskua pois täälläkin. Ja tehdään sama homma tälle toiselle. Eli laitetaan nuo neljä lenskua polkulle. Neljä mustaa. Palautetaan takaisin koukun päälle tuo nuo kaksi. Tai tuo yksi lensku, tuo valkoinen. Sitten vedetään kolmen ensimmäisen läpi. Yksi valkoinen lensku. Sitten taas kolmen ensimmäisen läpi. Vielä kerran. Ja viimeisen kerran. Eli tässä meillä on nyt tää ensimmäinen hämähäkki tehty. Ja nyt me tehdään sama juttu, mikä me tehtiin tuossa alussa. Eli me otetaan kaksi ensimmäistä lenskua pois. Ja nyt me otetaan meidän seuraava hämähäkki. Palautetaan takaisin koukulle. Sama prosessi alkakoon. Kolme ensimmäistä. Kolme ensimmäistä. Kolme ensimmäistä. Ja kolme ensimmäistä. Noin. Vaihdetaan tätä puolta. Kaksi ensimmäistä pois. Sitten neljä kumilinskua koukun päälle. Tuossa mulla meni vähän sekaisin nuo lenskut. Eli kakkonen otti ensimmäisen lenskun paikan. Näin ei saisi tapahtua, koska muuten sen hämppiksen jalat menee ihan miten sattuu. Näin. Kolme ensimmäistä. Kolme ensimmäistä. Ja te varmaankin muistatte, että koko ajan otetaan kolme ensimmäistä, eli kaksi valkoista ja yksi musta. Tässä meillä on sitten tää toinenkin hämähäkki paikalla. Ja tuossa kuten näettekin, nämä jalat meni vähän sekaisin. Tai ei se haittaa. Mä näytän vielä viimeisen kerran, miten nämä hämppikset laitetaan paikalleen. Ja sen jälkeen saatte tehdä ihan yksin, jos sitten sen jälkeen ette muista tai ette ymmärtäneet vaikkapa jotain, niin voitte kelata videon vaan takaisinpäin ja katsoa kaiken uudestaan. Eli kaksi ensimmäistä pois. Puolet hämähäkin leiskuista koukulle. Valkoinen paikallinen. Ja kolme ensimmäistä. Aina valkoisen päälle. Ja
olkaa huolellisia, että olkaa sitten vähän huolellisia sen kanssa, ettette ota vahingossa mitään vääriä lenskuja. Vaihdetaan tätä puolta. Loput puolet koukulle. Ja taas kolme ensimmäistä. Eli tässä mulla on jo puolet tästä korusta tehtynä ja te vaan jatkatte ja jatkatte eteen hämppiksen lisäämistä. Välillä voitte sovittaa, että kuinka pitkä se on. Kuinka sopiva se on. Kyllä. Koru. Ja laittakaa nyt vaan ihan rauhassa loput hämppiksistä paikalleen ja sitten kun olette laittanut, niin nähdään. Okei, eli nyt mä oon tehnyt tän sopivan pitkäksi. Ja nyt me tarvitaan vaan yksi valkoinen lensku ja C-klipsi. Sori kun mä en muistan taaskaan mainita videon alussa, että me tarvitaan C-klipsi, mutta toivottavasti teillä löytyy. Ja tosiaan vedetään tää valkoinen lensku ensin niinku kaiken sen läpi mitä sun koukulla on. Ja sitten laitetaan vaan C-klipsi. Sori lopetti kuvaamisen, mutta laitettiin vaan C-klipsi ja tässä sun on sitten valmis tommonen hämähäkkikoro. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin peukata tätä, kommentoi alas mitä videoita haluaisit nähdä. Ja muista tilata mua YouTubesta painamalla tuota nappia, mikä löytyy alhaalta. Ja seurata mua Instagramissa. Linkki siihen löytyy alhaalta. Nähdään seuraavassa videossa. Heippa!